Terve ja heipä hei. Moision jumppakoulu osa 7. Tervetuloa. Uusi vuosi. Uudet kujeet, samat vanhat kujeet, en minä tiedä. Mitäpä jos tänä vuonna ei kujeilisi ollenkaan. Viime vuodesta voisin sanoa, että se oli näin niin kuin sportin saralta ihan hyvä vuosi. Vaikka NMKK Gamesissa ei tullut juuri menestystä ja ei sinänsä tullut mitään urheilutapahtumiin osallistuttua muuta kuin yöpyöräilytapahtumaan tuolla Hauholla. Mutta edistystä tapahtui. Jaksan juosta nykyään jonkun verran. Alkuvuodestahan ei mennyt edes kilometriä kerralla. Se oli liian rankkaa. Ja aivan kevyimmillään taisin käydä jossain 108 kilossa. Ja tosiaan silloin maaliskuussa, kun alkoi tämä Moision jumppakoulu, niin lähtöpaino oli 127, että lähes 20 kiloa tippu paino. No, tällä hetkellä se on siinä 110 pintaan ja joka tapauksessa niin melkein 20 kiloa on painoa lähtenyt ja fiilis on aika hyvä ja tällä tiellä on hyvä jatkaa. Osallistua kukkia triathloniin, tai siis kukkia riathloniin. Ensimmäistä kertaa me lähdetään hyvällä kokoonpanolla sinne NMKK:lle ja toivotaan, että tästä tulee vielä parempi vuosi kuin viime vuodesta liikunnan saralla. Mitäpä se olisi Moision jumppakoulu ilman pieniä koripallopätkiä ja tässä tähtäsin Aleksia päähän ja hienosti osui. Ja koreakin tuli tehtyä sitten kun niitä yritti. Ja tässä esittelen hieman monipuolisuuttani upealla viimeistelyllä. Tadaa! Tässä taas 5 paikasta piti saada koria sitten takaisin. Päin sama homma ja tuli toistuvasti pudottua takaisin tonne alkuun ja sieltä heitettyä sitä aina uudestaan, mutta toki ajattelin sitä, että nämä näkyy vielä kamerallekin nämä 2 paikkaa. Ja näin Aleksikin osuu välillä. Toki loppujen lopuksi, kuten aina, minä voitin taas. Koripallokisan jälkeen otettiin sitten ryskäämistä ja tempausta ja tästä voitte katsoa kummalla on parempi tekniikka. Minulla ainakin on selvä vastaus mielessä. Kyllähän tämä melkein näyttää siltä, että painon nostoon on vaihdettava aivan luontaista talenttia ja mitä kaikkea muuta. Ja sitten kokeiltiinkin sitä ryskäämistä, että miten homma lähtee rullaamaan. Ei tuntunut painavalta. Tästäkin voitte sitten verrata, että kummalla näytti meno kevyemmältä ja kummalla oli tekniikka kohdillaan. Ja sillä lailla. Ja tähän väliin piti testata pystäriä, että meneekö 60 kilolla ja kyllähän se sieltä jotenkin nousi. Ei ollut ennen tullut testattua. Aika kevyen. Ja tähän vielä tämä 60 kilon ryskäyssuoritus minultakin. Se jäi kummasti samaan kuin Aleksilla, mutta itse voisin sanoa, että näytti kevyemmältä minulta kuin Aleksilta. Ja sitten ensimmäistä kertaa tämmöisiä urheilullisia dippejä sitten varmaan lukioajan ja yllättävän monta meni. Jotenkin epäilin, että ei menisi yhtään, mutta 8 sarjoja tehtiin ja kyllähän ne kulki. Alkuvuodesta tuli käytyä aina maanantaisin vähän aikaa pyöräilemässä ihan tämä riathloni mielessä. Helmikuussa ei tullut ainakaan kuvattua mitään, niin ei varmaan tullut juuri urheiltuakaan. Mutta tässä sitten tuli käytyä maaliskuun alussa Turussa lenkillä ja matkaa kertyi 6 kilometriä ja se olikin sitten heittämällä pisin juoksulenkki, mitä on tullut tehtyä. Eka 5 työn alla. Sitten onkin taas vuorossa uusi lajivaltaus jumppakoulun saralta, eli sulkapallo ja heti nähdään loistavaa osaamista minulta. Pallo pois kentältä. Ja tästäkin pallosta saatiin piste täysin minun ansiostani. Hyvää duunia. Ja kyllä meillä on niin kovatasoista peliä, että vaikka kuinka tulee tämmönen maailmanluokan avaus, niin ei aina voi mitään.
Vastapalloon tulee ja kovaa. Tässä pallossa kokeilin teoriaani, että jos tarpeeksi kovaa mailaa heiluttaa, niin voi saada uusinta lyönnin, kun aika liikkuu taaksepäin. Ei toiminut. Mutta muistetaan se, että sulkapallo on aina mukava laji ja sitä pelatessa kaikilla on mukavaa. Vittu, kun pitää lyödä tuonne vitun nurkkaan. Tänne vitun nurkkaan. Tässä taas esimerkki pallosta, kun minä teen kaiken kovan työn ja sitten Aleksi pilaa kaiken lyömällä liian pitkälle. Tässä jälleen sama homma, minä pelasin aivan täydellisesti, mutta Aleksi vain oli liian hidas. Käytiinpä tuossa muuan päivänä ottamassa hieman mäkivetoja. Aluksi vähän lämpää. Tämmösiä sivuloikkia, luisteluhyppyjä, miskä näitä nyt haluaa kutsua. Minäkin niitä tässä vedän kuin vanha gaselli. Ja sitten vähän toisenlaisia loikkia tai mitä lie pitkää askellusta onkaan. Niin, mitä selvettiä me ollaan tänään tehty ja mitä me tehdään? No me ollaan tässä nyt Kaupin maastossa. Meillä on tässä tämmönen ehkä, olisiko tää nyt 100 metriä suunnilleen. Sovitaan näin. Loiva, tasainen nousu. Me ollaan nyt semmonen 5 kertaa vedetty ylös alas. Noin, Ja vielä on 5 jäljellä. kyllä näin on. Alkuun vähän lämminteltiin ja pyöräiltiin tänne, se oli oikein kiva. Kyllä. Hyvät on pyörät. Oh, kyllä. Miltä Iiro tuntuu? No, kyllä tää pikkuhiljaa alkaa sujuu. Ekat vedot oli pahoja. Kyllä. Kevenee. Ensi kerralla jo on mukavampaa. Ensi kerta tulee varmasti. Näin. Siinä olisi tarvinnut ottaa miestä päässä. Joo. Kyllä. Ja sieltä tullaan vielä äärimmäisen kovaa vauhtia. Tämä on luultavasti hidastettu tai jotain tämä video. Äärimmäisen kova veto. Oli hyvä. 7. Ja pitäähän sitä kerran vuoteen jalkapalloakin käydä testailemassa. Vuoden ensikosketuspalloa. No kyllä mä oon vitu hyvä. Ammattimainen syöttö ja FIFA-maaleihin olisi mennyt. Otettiin perinteinen tolppakisa ja no ollaan nyt kerrankin ihan rehellisiä. Perkele, ensimmäinen veto osui ja sen jälkeen ei enää yksikään. Saatana. Nyt seuraa vuosisadan upein kuvio. On se Seppä. Hieno kuvio. Ja näin sitä ensin vähän lämmitellään maalivahtia ja sitten voidaankin siirtyä hetken päästä pilkkukisaan. Ja sitten onkin pilkkukisan vuoro ja aloitetaan se mallikkaasti hienolla sijoituksella kulmaan. Ja sitten vetovuorossa Aleksi. Ja näin se ratkesi ainoan kameralle päätyneen eli ainoan merkittävän pilkkukisan voittaja. Olisiko tää viimeisiä tähän jumppakouluun? Kyllä vain, näin on tullut pitkästä aikaa
aika pistää Moision jumppakoulujakso päätökseen. Ja tähän nyt vielä selitellään, että tässä on tullut laiskasti kuvattua ja vähän laiskasti urheiltuakin on ollut monenlaista ollut. Muun muassa muutto oli tässä nyt viimeisimpien videoiden välillä ja jonkunlaista loukkaantumistakin ja mitään muuta tämmöistä, mutta nyt alkaa taas grindi jatkuu ja katsotaan, koska tulee seuraava jakso, en tiedä tuleeko ennen kesää, mutta kovaa työtä kohti tulevaa triathlonia ja etenkin NMKK Gamesia jatketaan ja tässä on nyt ensi viikolla tulossa uusi lajikokeilu, siitä odotetaan innolla ja semmoinen koripalloaiheinen projekti olisi tuossa kesällä myös tarkoitus toteuttaa henkilökohtaisesti, mutta palataan niihin sitten myöhemmin. Juoksukilometrejä, niin niitä nyt on kutakuinkin, tämä on nyt vain arvio, niin noin 78 kilometriä kaikkinensa tässä jumppakoulun aikana, mitä nyt on laskettu. Eli semmoinen suunnilleen 18 kilometriä on tullut juostua nyt tästä marraskuun lopusta, joista 6 kilometriä silloin kerralla ja sitten tuossa erilaisia juoksulenkkejä tullut vedettyä. Tässä nyt parina päivänä käynyt semmosia kävely kautta juoksuhölkkälenkkejä pari kappaletta ja sen semmoista. Eli tänne näin kilometriä 78 ja ei muuta kuin näkemiin.